Moi, mä oon Matti Kouta ja mä oon nyrkkeilijä. Mä oon 23-vuotias, kotoisin Kankaanpäästä Venesjärveltä ja edelleenkin asustelen täällä. Nyrkkeily on ollut mukana elämää ihan pienestä pitäen. Isä, entinen olympianyrkkeilijä, valmensi muita ja sitten siinä itse ollut ihan konttausiasta lähtien mukana. Siitä sitten rupesi itsekin lyömään säkkiä ja vähän kokeilemaan lajia, miltä tuntuu. 9-vuotiaana sitten otin ensimmäisen kilpailuottelun ja siitä lähdettiin eteenpäin. Ja maajoukkueeseen tuli kutsu jo 14-vuotiaana. Tähän asti saavutuksia on ollut useita Suomen mestaruuksia ja kaksinkertainen kansainvälisen Tammer-turnauksen voitto. Ja tähän asti uran kohokohta on ollut nuorten M-pronssi Meksikosta. Pekingin olympialaisiin käytiin jo 17-vuotiaana karsimas, mutta varsinainen tavoite oli otella Lontoon olympialaisissa. Lontooseen paikkoja jaettiin MM-kisoista, joita varten oli harjoiteltu kovasti sekä olympiakarsinnoista. Kaikki näytti hyvältä kohti maailmanmestaruuskisoja, kunnes sitten sattui ikävä ampumavälikohtaus ja siinä sivullisena sai luodin jalkapöytään ja siitä sitten maailmanmestaruuskisojen sijaan tulikin pitkä lepo. Toivottavasti murheet ja onnettomuudet on nyt takana päin. Team Kootalla on uudet tavoitteet asetettu ja seuraava välitavoite on syksyn maailmanmestaruuskisat Azerbaidžanissa. Jotta me valmentajien kanssa päästäisiin näihin kisoihin, joissa tarkoitus kiertää vähintään 4 leiriä vielä ennen syksyn MM:iä. Ja me ollaan laskettu, että yksi leiri tulee kustantaa noin 1500 yhteensä. Tuethan sinäkin minun paluuta takaisin kohti maailman huippua ja syksyn maailmanmestaruuskisoja. Kiitos.